Mun nimi on Riika ja me pidän Koteria nimestä sisustusblogia. Siinä seurataan meidän kaupunkikodin sisustamista Helsingissä ja myöskin meidän tällaisen vapaa-ajan asunnon kokonaisvaltaista remonttia tuolla Hangon suunnalla. Etenkin nyt kun on tää vapaa-ajan kodin remontti menossa ja sinne kanssa lähtenyt sisustusta miettimään. Ja tarkoitus luoda sinne aika eri tunnelma kuin tuonne meidän kaupunkikotiin Helsinkiin. Niin se näkyy varmasti näissä tämän päivän liikevalinnoissa myöskin, täällä on aika laajalla skaalalla sekä modernia että perinteisempää suunnittelua. Ja hei, tässä näkyisi vielä järjestys, jossa mä tulen näistä liikkeissä piipahtamaan, niin teidän on sitten helpompi joko hypätä sinne omaan mahdolliseen suosikkiliikkeeseen tai palata myöhemmin katsomaan jotakin näistä tarkemmin. Mut hei, lähdetään liikkeelle. Tässä on 7 tuntia suunnilleen aikaa käydä näitä liikkeitä läpi. Tässä olisi teille vielä kartta. Ottakaa siitä vaikka kuva. Mä yritän saada teille tonne kommentteihin tai kuvaustekstiin myöskin linkin siihen, että pääsitte sen jostain lataamaan, mutta valokuva toimii varmasti myös. Ihan lähellä tästä rautatieasemaa löytyy Iiris Handwerk. Monille varmasti tuttu brändi, eli tällaisista puuharjoista ja erilaisista keittiötyövälineistä alkujaan sen saanut. Ja mä en ehdi tänään siellä piipahtamaan, mutta ajattelin tästä ikkunoiden takaa teille kuitenkin näyttää. Siellä myymälässä tuoksuu ihanalta sellaiselta raikkaalta tuoreelta puulta. Ja kiva päästä hiplaamaan kokoista mallista oliven. Käykää kurkkaamassa. Ja ihan tässä sataman kupeessa on aina ihana leipomo myöskin. Mä en ikinä ehtinyt sinne sisälle saakka piipahtamaan. Nyt luultavasti. Apua. Mä en tiedä, kuinka monta mä näitä tuon syömään, mutta tässä on siis jo päivän toinen kaderkulla. Ja tää kello on jo vielä edes 10. Sitten mun täytyy näyttää tää ihana lattia, joka täällä on. Svensken edustaa tosiaan tällaista niin kuin erittäin perinteistä ruotsalaista tyyliä. Vahvoja printtejä ja klassikkoja. Nämä kaikki heidän huonekalut myöskin. Hän on jotenkin aiemmin täällä käydessäni edes huomannut, miten iso tää on. Tää jatkuu vielä täällä toisellakin puolella. Oi vitsi, aivan ihana printti näissä lautasissa. Ei vitsi, aivan ihania tällaisia joulukoristeita ja lasipalloja täällä myöskin yhdessä huoneessa. Meillä kanssa vain notaan lasipallojen nimeen kuusessa, vaikka noi pikkutermiitit niitä välillä aina vahingossa tiputtaakin, mutta silti ne tuo jotenkin ihanan tunnelma. Jotenkin mun mielestä tosi hiljasta täällä kaduilla. Nyt on torstai-aamu, niin jotenkin olettaisiin, että olisi vähän enemmän kuhinaa, mutta hyvin rauhallista. No, seuraavaksi sitten nuudiskagalleriet. Ja enimmäkseen klassisia huonekaluja tunnetuilta skandinaavisilta pohjoismaisilta merkeiltä ja italialaisia myöskin ja niin edelleen. Mutta jonkin verran myös piensisustusta, mutta enimmäkseen tosiaan kalusteita. Laajentunut viime vuosina mun mielestä aika voimakkaasti myös verkkokauppaan, yrittänyt Suomeenkin tulla voimakkaammin. Joo, tää on valtava liike. Täällä on kanssa alakertakin vielä tuolla, mutta ehkä me kurkataan nyt tästä yläkerrasta enimmäkseen. Sisustuksen osalta niin aika lailla niin kuin mennään uusimpien trendien mukaan ja aika aallonharjalla ollaan näissä valinnoissa.
klassisten valintojen lisäksi toki tietenkin myöskin. Ihana tää samettipinta tässä tokossa, jota muuten erittäin lämpimästi suosittelen. Aivan paras tuoli istua, meidän koko perheen lempipaikka siellä erkkerin edessä. Käydään kurkkaamassa näitä pientavaroita kuitenkin. Nämä on niitä, mitä voi sitten mukaankin napata. Aika mieletön toi pöytä. Pois sepä, voi veitsi. Sitten ei voisi olla tulematta hyvälle tuulelle. Joko tää tai sitten tää. Tätä meillä on itse asiassa ne muut meidän aterimet. Mä tajan napata tällaisen, meiltä puuttuu tää meidän. Tästä läheltä löytyy ihana tämmönen kauppahalli. Aivan ihana tunnelma täällä. Ja jos vaikka jotain joululahjaostoksia haluaisi tehdä, jotain herkkuja ja muita, niin täältä varmasti löytyy. Ja taas tällaista perinteisempää tyyliä, vähän edullisemmassa price pointissa. Ja mulle itse asiassa entuudestaan vieras liike. Mennään kurkistamaan. Täälläkin on jo ihanasti joulujuttuja laitettu esille. Tai sit se on tosi kiva, mutta me ei nyt kyllä tarvita lisää koristeita. Oi, nää olis ihan superihania nää keittiöpyyhkeet hankoon. Tästä etenkin tykkäsin väritykseltään. No, granit on kaikille suomalaisille varmasti tuttu. Mutta siltä varalta, että mä innostun tekemään tähän englanninkieliset tekstitykset, niin jaetaan tästäkin tämmönen lyhyt kurkistuspätkä. Muistatteko vielä sen ajan, kun piti tulla tänne Tukholmaan, että pääs käymään Granitissa? Minä muistan. No, näitä on täällä ympäri kaupunkia monta. Hei, tätä mä en tiennytkään, että muutolla on tässä kanssa oma liike. Viipahdetaan sielläkin. Enimmäkseenhän he tekee sisustus. Hei hei! Enimmäkseenhän tekee huonekaluja, mutta jonkun verran myös tällaista pienempää esineistöä. Siinä on itse asiassa sohva, jota mä harkitsin, ja meidän sitä edeltävään kotiin. Mut päädyin kuitenkin sitten suomalaisia Hakolan vaihtoehtoja. No, seuraavaksi sitten Norgavel kanssa aika tällaista perinteistä pohjoismaista meininkiä, mutta kuitenkin sellaisella modernilla twistillä. Mennään katsomaan. Mä just kuulin, että on uudistettu ja remontoitu ihan täysin. Ilmakasta näytti jotenkin tosi raikkaalta heti tänne tullessa. Ja täällä tuoksuukin itse asiassa vähän uudelle vielä. Som så många kommer.
Meillä on itse asiassa ollut tällaisia joskus aiemmin ja ne kesti varsin hyvin. Ei olisi huonoja vaihtoehtoja. Etenkin jos on pyöreä pöytä, niin toi on kiva, kun toi on tämmönen ihan neliskulmanen. Voi nää kanssa olisi ihania, jos tarvitsisi. Siis hyviä ruukkuja, missä on niinku ihan simppelistä, että on tuolla reikä, sopivan kokoinen lautanen, näitä ei ole ikinä liikaa. Mut nyt mä en kyllä ota kannettavaksi, mut toi olisi kyllä tosi hyvä. Täällä nyt näkee lisää. Meillä on itse asiassa tällainen, mutta tää reuna on vähän niinku liian korkea, että toi rikkalapio ei kyllä kauhean hyvin toimi. Tosi kauniit noi baarijakkarat. Ylhäällä näkee enemmän vielä näitä kalustejuttuja, mitkä liian enemmän tilaa. On sitten tämmönen tosi symppis liike, missä on kaikkea just tällaista perinteistä käsityömeininkiä. Mä en ole täällä itse asiassa ikinä ennen käynyt. Mennään kurkkaamaan. Nyt aivan fantastinen paikka ostaa just joululahjoja vaikka. Ja hanko on kaikkia ihanaahan täältä löytyisi vaikka kuinka paljon. Meiltä puuttuu myös juustohöylä, mutta saako tätä vielä lentokoneessa? Hitsiläinen. Oi ihania, tosi perinteisiä joulukoristeita. Oh, mä en kestä, toi kynttilä on niin sulonen. Ja hei, sitten ansaitusti seuraavana listalla Marimekon uudistunut flagship-myymälä sijaitsee tässä aivan huikealla paikalla, ihan tästä Norrmalmstorin laidalla. Ehkä muistattekin, että mä olin myös Marimekalla töissä. Vastaan siellä meidän liiketoiminnan kehityksestä ja vastuullisuudesta. Mennään kurkkaamaan. Ooh, aivan ihanasti nämä homein tuotteet, kodin tuotteet täällä kanssa esillä. Se oli itse asiassa yksi tässä uudistuksessa. Niin kun kantavana ajatuksena on leitä asioita myös, että saadaan tää home täältä vielä paremmin kauniisti esiin. Ja kankaat siinä paraatipaikalla. Mahtavaa. Ihanasti tännekin jo ripoteltu vähän joulufiilistä. Siellä. Joo, vitsi, mä tykkään tästä meidän uudesta lasisarjasta, joka on syksy nimeltään. Ja tää on saanut inspiraationsa justiin tällaisesta syyssateesta. Ja tosi kaunis toi pinta. Epäilemättä tämmönen tulevaisuuden klassikko. Ja sitten Design Torjet, kanssa tämmönen aika pitkään markkinoilla jo ollut konsepti. Näilläkin on useita myymälöitä täällä Tukholmassa ja mä ainakin itse muistan, että on niin kuin mun silmissä ainakin positioitunut just sellaisena uivaltevina pikkuesineinä ja accessoreina. Mut lähdetään kurkkaamaan, mitä täältä löytyy. Ja hei, katsokaa mitä mä bongasin täältä. En tiennytkään, että täällä on myös Marimekon tuotteita. Onpa kiva. Ja tuolla lisää. Ja taas yksi klassikkobrändi. Piipahdetaan tässäkin extemporea sisälle. Ihania joulujuttuja täälläkin jo esillä. Ja nämä kynttiläjalat on tosi kauniita. Tollesta on meillekin liimoinut. Mutta ehkä sitten kuitenkin semmoinen jo aikaansa nähnyt patinoitut versio.
Vitsi, täällä alkoi satamaan, vaan aivan kuin uitettu koira. Mulla ei tietenkään mitään sateenvarjoa eikä muuta mukana. Mut mä oon menossa täällä yhtä mun suosikki sisustusliikettä katsomaan, semmonen kuin Tambour. Ja se sijaitsee täällä etelässä Södermalmilla. Ja tarkemmin vielä Sofo on tää tän alueen nimi. Ehkä muistuttaa vähän Helsingin Kalliota eniten. Punavuori, Kallio, Punavuori, jotain sellaista sekoitusta. Ja täällä on myöskin aika paljon kivoja sellaisia pikkuliikkeitä just tuolla yhdellä pienellä alueella. Mut palataan kohta. No niin, täältä se löytyi, Tambour. Ja mennään kohta sisälle katsomaan. Oi, täällä on ihan semmonen puun ja jotenkin kynttilöiden tuoksu heti kun tänne astuu. Aivan ihastuttava myymälä. Hei! Siis vitsi, tää on ihana. Täällä on niin jotenkin tämmönen ihana tunnelma. Mä näen nää kaikki melkein hangossa. Aivan ihania. Ihania yksityiskohtia ja astioita. Ui, on vähän suloinen. Siis joku tätä sarjaa oleva tommonen tarjoiluvati olisi tosi kaunis. Joko tää suurempi tästä, tai sitten toi pienempikin on kyllä ihan mielettömän söpö. Aivan ihania. Siis vitsi, täällä näyttää niin ihanalta. Täällä on just semmonen fiilis, minkä mä näen Hangossa kanssa olevan sitten jonain päivänä, kun se on valmis. Vähän kyllä vähän ehkä sellaiseen moderniin twistattuna myöskin, ettei oo kaikki justiin tällaista vanhaa, mut ihanalta näyttää kyllä. Samalla, mutta ei anneta sen häiritä tässä. Ja hei, yksi isäsyy, minkä takia mä tulin tänne, on itse asiassa tää keittiö. Tää on sellaisen ruotsalaisen brändin kuin Kulladalin keittiö. Ja mä voin paljastaa, että mä olen alkamassa tekemään heidän kanssa yhteistyötä. Ja meille tulee tämmönen ihan mieletön, upea, täyspuinen old school keittiö. Mä oon niin innoissani tästä. Oli ihana nähdä se vielä täällä livenä. Ja näyttää kyllä just niin upealta ja laadukkaalta, kun mä saatoin toivoa. Kaikki nämä detskut on täällä kunnon oikeeta puuta. Ja sitten kuitenkin silleen modernisoitu kaikki justiin nämä sulkemissysteemit. Ja tää keittiö on kuulemma justiinsa maalattu tollasella pellavaöljymaalilla uudelleen. Se on tietenkin täällä liikkeessä vielä aikamoisella kulutuksella. Niin sen takia tästä puuttuu kaikki noin vetimet. Mutta näette varmasti kuitenkin jo, saatte ajatuksesta kiinni ja pystytte kuvittelemaan ne siihen. Tykkään myös tästä yksityiskohdasta tosi paljon, että tää ylin on tehty ilman niin kuin näitä koristeellisia kehyksiä. Ja sitten ne alkaa tuosta sen alapuolelta olevasta. Joo, ihan mielettömän hieno kyllä. Myös toi lautashylly, mikä tähän on tehty, näyttää tosi kivalta. Mä oon ajatellut, että siellä voisi olla myös semmonen vanhan tyylinen, mut pitää vielä miettiä. Kyllähän toikin olisi tosi kaunis. Tai sitten joku tämmönen avohylly ratkaisu. Ja tosi kauniisti just käyttää noita tollasia tukia tässä, mikä näyttää olevan kanssa niiden yksi tommonen trademarkki. Hei, yksi juttu, mikä mun piti vielä näyttää näistä kaapeista, mikä on aivan mahtavaa, on just nämä kaikki detskut täällä. Ja niin kun tässä just vaikka tää kantti on viimeisteltu tolleen upeasti. Ja ihanaa tää solid puu tosiaan täällä taustalla. Näyttää kyllä niin hyvältä.
Mä oon niin innoissani tästä. No, aivan mahtavaa. No niin, täällä on sade nyt tauonnut onneksi. Vähän kivempi kävellä. Ja löysin sitten tuolta tamburista tietenkin ostettavaa. Kaikkia ihania keramiikka, sellaisia vaaseja ja sellaisia käyttöastioita, mitä me oikeasti tarvitaan Hankoon. Ja noita keramiikkajuttuja mä ostan nimenomaan uutena, koska entisaikaan ainakin johonkin 60-70-luvulle asti niin on ilmeisesti käytetty lasitteissa lyijyä. Niin sitten se vie vähän hohdon kaikista noista kierrätys- ja second hand-astioista. Niin ihania kuin ne oiskin, niin mä yritän malttaa jättää ne sinne myymälään. Mut hei, vitsi tosta keittiöstä vielä. Eiks ollut aivan mahtava? Mä oon niin fiiliksissä siitä. Ja en malta odottaa, että päästään vielä suunnittelemaan meille kaikki yksityiskohdat. Kohdat, vaikka mulla aika hyvin jo päässä visio siitä onkin. Jee! Vähän mua mietityttää, toivon mukaan Patrick myöskin innostuu tästä yhtä paljon kuin minä, koska hän ei aina tykkää ihan samalla lailla niin kuin tällaisesta vanhasta perinteisestä meiningistä. Mutkin mä uskon, että hän kanssa ostaa sen ajatuksen just, että kun yhdistää siihen sitten rinnalle justiin modernia juttuja, niin sitten ei tule kuitenkaan liian semmoinen country-henkinen meille. Edelleen täällä Sofossa ja nyt mennään katsomaan mullekin ihan uutta sisustusliikettä. Täältä löytyy myös kahvila. Vähän kuin olisi houkutus taas ottaa jotain herkullista, mutta nyt ei kyllä mahdu. Mä oon kävelemässä täältä tätä Götgatenia pitkin takaisin keskustaa kohti täältä Södermalmilta. Ja varmaan hyppään kyllä tuossa Slussenin kohdalla sitten metroon, mutta sitä ennen olisi tarkoitus tehdä semmoinen sivuharhautus tonne vasemmalle puolelle, kääntyy kohta ja käydä etsiä sieltä paria kirppistä. Ja here we go again. Tää oli ihan mulle sattumalta, en osannut tätä tässä odottaa. Mennään tutkimaan. Huomaa, että nämä selitykset ja speakit käy yhä harvemmiksi, kun tuntuu, että alkaa vähän väsymään tässä. Hei, tällä kadulla, missä mä nyt kävelen, niin on tosi paljon kaikki ihania gallerioita. Tännekin olisi ihana mennä, jos olisi enempi aikaa. Mut nyt on jatkettava kuitenkin matkaa. No niin, jaksaa. Vielä käydään NK-tavaratalossa kurkkaamassa, miltä täällä näyttää kodin osasto. Ei ole vähän aikaa tullut käytyä. Joo, täällä on siis joitain ihan kivoja brändejä kyllä, mutta jotenkin nämä on kaikki niin silleen sekavasti esillä. Et vaikea ainakin itseni inspiroitua täällä ja tulisi semmoinen fiilis, että haluaisi jotain shoppailla, niin sitä ei kyllä jotenkin tapahdu täällä. Mutta kerrostalot, kun tavaratalot on aina tietenkin vähän haastavia konseptina. Mutta jotenkin mun mielestä paljon paremmin onnistuttu kyllä tuolla naisten pukeutumisen puolella kuin täällä kodin tuotteissa. Ei tule samaa sellaista ylellistä fiilistä täällä, vaikka nämä brändit itse asiassa on sellaisia. No mut tulkaa katsomaan ja te saatte itse muodostaa mielipiteen. Hei, vielä lyhyt kurkistus tänne Arketin kodin osastolle. Tää on suomalaisille jo tietenkin meille tuttu, koska se on nyt ollut jo mitäköhän ehkä pari vuotta Helsingissäkin. Mut on tää nyt varmasti vähän laajempi valikoima aineskin. Hei, vielä yksi myymälä. Tämmönen kuin Circular Society. Tämä on mun mielestä Henkka Maukan uusi konsepti, missä
idea perustuu tällaiseen niin kuin jäsenmaksuun ja sitten saa edullisemmat liikkeet, edullisemmat hinnat tänne liikkeeseen. Tai sitten voi ostaa myös ihan niin kuin normaalillakin retail price-hinnoilla, jolloin ne on vähän korkeammat. Ja tota leikkulautaa mä katselin, että olisi ollut meille. Meillä hanko on hyvä, mutta ehkä kuitenkin moisesti ennen voi vaihtoehto nyt on ottaa se joltain paikalliselta, joltain ihanalta pienyrittäjältä sieltä läheltä kuin täältä. Vitsi, olisi jäänyt puoli tuntia vielä tehokasta shoppailuaikaakin, mutta nyt on kyllä niin poikki jalat ja olkapäät etenkin näiden kassien kantamisesta, että ei auta muu kuin suunnata tonne rautatieasemalle päin ja mennä sieltä hypätä kohti sitä junaa ja mennä lentokenttää kohti. Mut hei, tosi paljon tuli nähtyä. Kyllä päällimmäisenä itselle jäi ainakin mieleen se tampuurin liike. Se oli mulle niin kuin ehdottomasti kohokohta. Mut seuraavan kerran olisi kiva tehdä tää vastaava vaikka Köpiksessä joskus, koska siellä on vielä enemmän paljon niin kuin sisustus ja design skene ihan eri lailla vielä esillä. Mä olisi Tukholmassa panostaa enemmän justiin muotiin ja asusteisiin, mutta ehkä vähän vähemmän näihin kodin tuotteisiin ja sisustusliikkeisiin. Mut hei, tosi kiva kun olitte mukana katsomassa tätä. Laittakaa palautetta ja ihmeessä vinkatkaa, jos teille tulee mieleen sellaisia liikkeitä, jotka olisi ehdottomasti pitänyt olla.